Tervetuloa Duodecimin kimppakyytiin, Tuomas. Terve, terve. Tervetuloa takaisin Suomeen. Olit Rapakon takana Amerikassa tutkijana vuoden verran. Minkälaista oli? Mitkä oli erot tutkijan elämä Suomessa ja Jenkeissä? No kyllähän se resurssipohja ja rahoituspohja on nyt ainakin yksi, mikä heti tulee mieleen. Ja semmoinen panostaminen laajalla rintamalla. Joo. Rahoittajia löytyy laajemmin kuin Suomessa. Se on ainakin yksi. Semmoinen tukipalvelut tutkijalle on toinen, mitä ehkä täällä on karsittu vuosien myötä, niin siellä edelleen saa apurahahakemuksiin ja niin, koska muuhun. Tämä on käsittänyt, että Suomessa alasta riippumatta tutkijan ajasta menee tosi iso osa rahan hakemiseen, eikä tutkimiseen. Kyllä, rahan hakemiseen ja muuhun hallinnolliseen, mitä ehkä pitäisi siihen tutkijan ydintehtävään kuuluu, että se on totta. Ja Jenkeissä tämä oli paremmin? Joo, kyllä. Kyllä se vaan on niin, että siellä ei tarvi sitten, siellä pystyy paremmin keskittyä siihen ydintehtävään tutkimuksen tekemiseen. Ja tarkoittaako se, että siellä myös niin kuin resurssit on paremmat, että niin kuin tutkimukseen käytettävää rahaa on enemmän? Toki sitä on absoluuttisesti enemmän, että sitä, että kuinka paljon sitten per tutkija, niin sitä en ihan tiedä, mutta rahoituspohja, lähteet, valtiollinen panostus, kaikki institutionaalinen panostus, yliopistojen oma raha, sitä on enemmän. Tästä on kirjoiteltu, että suomalaisyliopistojen Helsingin yliopiston ranking kansainvälisessä vertailussa putoaa. Voitko kertoa, mistä johtuu? No se ranking tietysti on jonkinlainen indikaatio, signaali jostakin, ja ne mittarit mitä siinä on, niin niitä on erilaisia, mutta kyllä siinä on jonkinlainen korrelaatio sen rahoituspohjan ja resurssoinnin kanssa, ihan varmasti. Joo. On. Ja luonnontieteisiin nyt nämä Shanghai-indeksit painottuu, mutta se nimenomaan kertoo siitä, että lääketieteen ja luonnontieteiden tutkimus on alhossa tällä hetkellä. No mutta jos täällä nälkämaassa tutkimus on vähän niin kuin alhossa ja muilla mailla mahdollisesti paremmin, niin silloinhan kannattaa ainakin käydä ulkomailla katsomassa mallia siitä, miten hommat voisi tehdä. Ja sitähän sä oot just nyt tehnytkin. Voit sä kertoa, että miten tutkijana pääsee ulkomaille? Joo, vaihtoehtoja on varmasti monia. Joo. Ja niitä kannattaa kartoittaa. Suomalaisen rahoittajan rahalla voi päästä, kannattaa kysyä. Mulla oli mahdollisuus mennä omalla akatemian hankerahalla, ja siihen kannustettiin jopa mennä niin sanotusti vierailevaksi tutkijaksi. Ja sä olit Atlantassa, Emory Universityssä, joo. Ja tämmöistä mobiliteettia, sitä on monella rahoittajalla, ja niitä vaihtoehtoja kannattaa kartoittaa ja kannattaa lähteä. Avautuu maisema siihen, mitä muualla tehdään, ja sitten voit rakentaa näitä yhteistyökuvioita. Niin, koska niin, sulla helpotti se, että sulla oli rahoitus Suomessa ja suomalaiselle rahoittajalle sopi, että sä meet ulkomaille sillä rahalla, mutta sit sä tarvit myös kontaktin siellä perillä, ja se sulla oli. Se mulla oli olemassa, toki verkottunut muutenkin, on ollut aika lailla jo pitkään, mutta oli tämmönen oman alan ryhmä, joka oli tiedossa ja oli aikaisempaa vähän semmoista alustavaa yhteistyökuviota. Mut nyt tämä mahdollisti sen, että se tiivistyy se tutkimustyö ja jatkuu toki tämän palun jälkeenkin. Tämä on vähän tyhmä kysymys, mutta miten tutkija verkostoituu? No se on aktiivista suhdetoimintaa eri toki kokouksien yhteydessä ja sitten oman alan tutkijoihin pitää yhteyttä, niin se on osa sitä työtä. Onko se meilaamista vai onko se kasvokkain tapaamista? Pitääkö mennä paikan päälle konferensseihin kohtaamaan ihmisiä? Kyllä se tehokkaampaa, ja kyllä se face-to-face kohtaaminen on edelleen nyt covidin jälkeenkin, niin erityisesti taas, niin kyllä se tärkein on. Eli toisin sanoen, tämän jakson keskeinen sisältö taitaa olla se, että kannattaa, jos vain mahdollista on, niin käydä katsomassa myös kotimaan rajojen ulkopuolella sitä, minkälaista on tieteen tekeminen. Ilman muuta. Ja se on mahdollista, se vaatii
lähtijältä viitseliäisyyttä, mutta se on tehtävissä. On tehtävissä ja nykyisilläkin resursseilla. Pitää olla aktiivinen. Hyvä. Hei Tuomas, kiitoksia sulle ja tosiaan tervetuloa takaisin tänne syksyiseen Suomeen ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos, moi. Kiitos, moi.